Minun palvelun tarjontaan kuuluu aromaterapia, fytoterapia ja nykyisellään jo akupunktio. Wellness-palvelut, koulutuspalvelut ja niin edelleen. No, ihmiset käy, jos on kolotuksia, hartiakipuja, jaloissa jotakin, päänsärkyvä, ihan laidasta laitaan. Tai sitten vaan rentoutumaan ja voimaan hyvin. Tai voimaan nuttamaan itseään, koska se on, että on niin kiireinen elämäntahti, joka sitten vie ne voimat. Ja asiakkaalla ei tarvitse olla mitään vaivoja, kun käy niissä wellness-hoidoissa, että se on se ennaltaehkäisevä vaikutus. Ja wellness-hoidoilla tuetaan ihmisen oman elimistön toimintaa toimimaan oikealla tavalla. Eli se on kokonaisvaltaista ihmisten hoitamista, psyykke, fysiikka, henkisyys, henkinen, hyvinvointi ja oman itsen arviointia siinä oppii myös, että oman tilansa arviointia. Tuo on tämä rintaranka aika tiukalla. Että tässä aromaterapiassahan aina öljyt valitaan sen hoidettavan sen hetkisen tilanteen mukaan, että se aina katsotaan. Tämä on helpottava, että aina haastatellaan asiakas ensin. Ja vaikka kävi sarjahoidossa, niin joka kerta kysytään sitten, minkälainen vaikutus sillä hoidolla on ollut siinä välillä. Ja jos on käyttänyt itsehoitotuotteita, mitä ne on vaikuttanut ja millä tavalla. Ja siitä voi arvioida sitten, että mitä tällä kertaa tarvii. Wellness-palveluihin kuuluu itsehoitotuotteet, joita suositellaan asiakkaalle aina käynnin yhteydessä, jotka sitten edesauttavat sitä tulosta. Hoidon tulos paranee ja sitten asiakkaan vointi paranee. Hoito hirveästi. Sen on huomannut ihan kautta tämän 10 vuoden ajan, että kun ihmiset käy wellness-hoidossa, niin nehän niin hoksoo sen, että pitää itseänsä ruveta hoitamaan. Nappas toisellekin jalalle. Jokaisen pitäisi ymmärtää se, että pitäisi huolta itsestään. Ennen kuin on joku sairaus iskenyt tai sairaus on pahentunut, koska tätä aromaterapiahan voi käyttää täydentävänä hoitona. Että jos on joku vaiva jo, niin tämä voi antaa helpotusta ja hyvää mieltä ja hyvää oloa, eli wellness-palvelut. Kun voi itse hyvin, niin sehän luo ympäristöön hyvinvointia. Se niin kuin on semmoinen positiivisuuden kehä, joka niin kuin ruokkii itse itseään.